tänään me tehdään sämpylöitä. Siihen tarvitset voita, hunajaa, kuivahiivaa, maitoa, jauhoa, isolatettua voita, että vierkojen lisäksi porkkanarasta. Eka, me laitetaan 2,5 desiä kerätämpystettä. Laitetaan kokonainen pussi kuivahiivaa. Sitten me laitetaan hunajaa. Kun se vesi on lämmin, niin sitä sulaa paljon helpommin. Sitten mä laitan porkkanarasta näin paljon. About 1 desi. Nyt sit laitetaan 10 desiä. Näitä. Okei, sitten jälkeen laitetaan 2,5 desiä maitoa. Ja laitetaan 50 grammaa. Eka ihan vähän, ei sit lopuksi enemmän. Nyt on mennyt 30 minuuttia ja nyt menen katsoa meidän taikinaa. Se on lämpimässä vedessä, että se koho. Okei, nyt on pyöritetty sämpylä. Ja sitten me tarvitaan kananmuna. Ja nyt kananmuna antaa kiillettä näille sämpyleiden piltaan. Ja joka puolelta. Että siitä tulee tosi kiiltoa. Ja nyt laitetaan uuni.